mitä sä spago tännyit? Mä kuulin, että tontut kurkkii. Aika kuumattavaa. Niitä katso liikkeellä, kun joulu lähestyy. Mä en kyllä toisaalta näe kuin vaan yhden. Oi missä? Unohda. Mitäs toi uusi vuosi? No mä kelasin tinata huolella. Ja ehkä mä höystän ilotulitukset muutamalla taikatatilla. Ja nenän valkaisun mä lupaan aloittaa heti, kun vuosi on vaihtunut. Näin. Ei muuta kuin kliffaa jouluun kaikille ja... Kamospaa, kun me treenattiin tää. Ai mikä? Et kliffaa jouluun ja... Onnellista... Ja... Onnellista syntymäpäivää. Ei jumalauta, Spagu. Joukki, joukki. Älä Spigu flippaa. Tontut kurkkii. Onnellista uutta vuotta kaikille.